Morjesta vaan kaikille. Mä oon Salmisen Niko tosiaan Houstonilta ja tänään me käsitellään GraphQL:ää. Ja koska meillä on tosiaan toi 3 varttia plus sitten pieni säätövara siihen päälle, niin me ei mihinkään hirveän syvällisiin aiheisiin heitä siinä menee. Mutta me ehditään käydä siitä niin perusteita lävitte ja me ehditään käydä siitä vähän historiaa. Me mennään ehkä vähän pidemmällä historiaan kuin mitä on oikeasti hyödyllistä, mutta silloin on niin hauskoa juttu, että me mennään sinne silti. Ja sitten me totta kai kurkataan vähän ihan oikeita koodiesimerkkejä, että miltä GraphQL:n tekeminen sitten oikeasti näyttää. Pari sanaa aamusta itsestäni. Mä oon tosiaan Salmisen Niko. Mä oon ollut Houstoninkillä töissä nyt 3,5 vuotta, tulee tänä vuonna 4 täyteen. Ja mulla on pitkä ja synkkä historia devauksen puolella tosiaan, että 99 mä ajauduin alalle lukiosta suoraan. Hirveästi en ole kouluikäinen muuta kuin elämänkouluun. Ja sitten aloitin niin kuin C++:lla multimediarompujen tekemisen silloin 99, sitten mä oon käynyt Javaa tekemään. 10 vuotta mä eksyin PHP-maailmaan ja nyt mä oon sitten tuolla aika vahvasti jäsäpuolella Node, Reacti, tämmöisiä. Silloin kun satun ehtimään koodailemaan. Ja Houstonillekin tosiaan pääsee töihin, meillä on hirveän kivaa. Laittakaa mulle viestiä vaikka Twitterissä tai LinkedInissä, jos kiinnostaa. Kerro mielelläni lisää. Devaaja kelpaa aina. Mutta pidemmittä puhetta mennään suoraan sitten tähän ensimmäiseen epistolan aiheeseen. Eli käydään vähän lävitse, että mikä nyt on GraphQL. Aika monelle se oli tuttu ainakin jollain tasolla, mutta katsotaan vielä noita ihan peruskäsitteitä lävitse. Eli Wikipediasta jos kysyy, ja miksei kysyisi. Niin GraphQL on avoimen lähdekoodin datan kysely- ja manipulointikieli ja lisäksi runtime, jolla sitä pystyy ajamaan. Ja se sallii klienttien pyytää tietyn muotoista dataa ja palvelin palauttaa samanmuotoista dataa takaisin. Ja sillä on vähän neutraalimmin sanottuna, vähän vähemmän neutraalisti se voi sanoa Prisma, ei siis liity S-ryhmän ketjuun tavarataloihin, vaan tämä on firma, joka on tehnyt muun muassa semmoisen palvelun kuin GraphQL, joka on manageroitu GraphQL-palvelu. Ne on sanonut, että GraphQL on parempi REST. Ja REST on varmaan suurimmalla osalle tuttu. En edes pyydä viittaamaan, mutta siis se on, REST on tämä, miten ennen vanhaan on, ennen vanhaan kyllä sitä nykyäänkin käytetään tietysti, miten on ennen vanhaan oli status quo, että miten pyydettiin tavaraa ja tehtiin muutoksia palvelimelle. Ja GraphQL on sitten uudempi, hienompi, monipuolisempi tapa tehdä näitä samoja juttuja. Mutta mitä GraphQL ei ole, se ei ole tietokanta, mutta se voi olla yhteydessä tietokantoihin, yhteen tai useampaan. Se ei ole myöskään palvelu, se on palvelu, mutta se ei ole palvelin. Mutta ja palvelin voi toteuttaa tämän GraphQL-rajapinnan. Se voi tarjota GraphQL-palveluita. Jotkut väittävät, että GraphQL ei olisi myöskään kyselykieli. Perusteluna se, että se ei suoraan tarjoa tapoja, miten voisi filtteröidä tai järjestää niitä tuloksia, mitä palvelimelle tulee. Se ei tarkoita sitä, etteikö niin voisi tehdä. Me katsotaan jossain vaiheessa yksi pieni esimerkki, missä näytetään, että me pystytään ihan hyvin filtteröimään järjestelmään dataa. Siitä huolimatta, että GraphQL itsessään ei suoraan kerro, miten se tehdään. Koska sitä on helppo verrata RESTiin, niin käydään lävitse muutama kohta, että miten se eroaa siitä. Tämä on, kuten varmaan huomaatte, ehkä vähän puolueellisen näköinen lista. Mutta käydään se silti lävitse kohta kohdalta. RESTi, ensinnäkään RESTi ei ole standardi. RESTi on yleinen arkkitehtuurillinen tapa tehdä asioita, mutta se ei ole standardi. Toisin kuin GraphQL, joka on standardi. RESTistä on olemassa paljon tämmöisiä, mitä sanotaan nimellä RESTful, eli niin kuin RESTihkö-toteutus, jotka tekee asioita sillä, että se näyttää ja tuntuu vähän RESTiltä, mutta se ei välttämättä ole ihan täysin täysverinen RESTi. Siellä kuuluisi käyttää näitä get, post, put, delete, patch-nimisiä HTTP-metodeja. Siihen, että getillä aina haetaan dataa, postilla lisätään dataa, putilla muutetaan, näin poispäin. Ja näin se yleensä onkin, mutta on olemassa, tai mulla on ainakin tullut vastaan semmoisia restirajapintoja, jotka tekee vähän miten sattuu noin. Sen sijaan GraphQL:ssä me voidaan käyttää postimetodia, me voidaan käyttää gettiä. Se on ihan, miten me itse halutaan sitä käyttää, mutta se ei ole pakko olla edes HTTP yli. Se voi olla vaikka websocketilla, tai vaikka e-mailla, tai millä ikinä haluaa. RESTissä kaikilla resursseilla,
jokaisella käyttäjällä, jokaisella viestillä, mitä siinä niin kuin restin yli on mahdollista pyytää, niillä on aina oma urli. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitää tietää tämä urliskema. Meidän pitää tietää, että käyttää tuonaan osoitteessa example.com/users/käyttäjä-id. Ja meidän pitää tietää myös, että käyttää vaikka postaukset on osoitteessa example.com/posts/postauksen-id. Tai siinä voi olla se users vaikka välissä, jolloin me saadaan sen käyttää kaikki postaukset id mukaan. Se ei, me ei sillä lailla GraphQLs. GraphQLs meillä on yksi endpointti-osoite, mihin kaikki kyselyt tehdään. Ja me pyydetään sieltä lähettämällä siihen samaan osoitteeseen kyselyyn, missä me kerrotaan, mitä dataa me halutaan ja mikä osa sitä datasta meitä kiinnostaa. Se palauttaa meille ainoastaan sen. Ja me voidaan pyytää useampia asioita kerralla sieltä. Me voidaan pyytää vaikka tämä käyttäjä, me voidaan pyytää kaikki sen kaverit, voidaan pitää sen postaukset. Jos me tehtäisiin se restillä, me jouduttaisiin tekemään jokaiselle niistä oma requesti todennäköisesti. Ja siinä missä GraphQL:llä meidän tarvitsee lähettää yksi requesti, me saadaan kaikki mitä me halutaan. Ja resti palauttaa, yleensä kun me pyydetään vaikka haetaan käyttäjän tiedot, niin me saadaan sieltä koko köntti. Siellä käyttäjällä saattaa olla vaikka niin kuin megatavuista kamaa, mikä sieltä tulee sitten kaupan päällisinä. Mutta GraphQL:llä me saadaan sieltä takaisin se, mikä meitä kiinnostaa, että jos sillä on jo megan verran jotain, mitä lieneen koodattua käyttää kuvia siellä, niin me ei saada niitä, ellei me erikseen pyydetä niitä. Et jos me halutaan tietää sen ikä ja sen nimi, niin me saadaan sieltä JSONi, missä on se ikä ja sen nimi. Sieltä ei tule mitään turhaa bloat-messi. Ja resti ei tue semmoista reaaliaikaista datan subscribeaamista. Sen sijaan GraphQL:ssä on mahdollista tilata muutoksia. Et jos meitä kiinnostaa, että koska sinne tulee vaikka jollekin käyttäjälle uusia postauksia, niin me voidaan tehdä sinne subscriptioni. Ja siihen on sitten erilaisia toteutuksia, että miten se oikeasti toimii, mutta WebSocket on ehkä yleisin. Ja silloin jos me tehdään niin, niin sitten me saadaan sieltä sen rajapinnan yli. Meille tulee aina sieltä tapahtuma, kun sinne tulee vaikka uusi käyttäjä tai uusi postaus, tai se mistä me ollaan kiinnostuneet. On demo, mikä me katsotaan sitten jossain vaiheessa vielä, miltä se näyttää käytännössä. Resti ei ole silleen kiinnostunut siitä, että mitä se data on, mitä siellä menee. Että se palauttaa yleensä JSONia. Sen sijaan GraphQL on vahvasti tyypitetty. Kun me kirjoitetaan GraphQL-skema, joka on siis kuvaus tästä rajapinnasta, ja mistä se data koostuu, mikä on se rakenne, niin se on vahvasti tyypitetty ja se auttaa meitä omalta osaltaan myös pitää huolta siitä, että me rakennetaan se fiksusti ja meillä on siellä oikeita asioita, palautetaan tietyistä funktioista ja se on helpompi myös niille käyttäjille, ketkä käyttää sitä. Syystä, joka liittyy tuohon seuraavaan asiaan, introspektiivit. Se tarkoittaa, niin kuin restin puolella sen antiteesina on, että resti vaatii dokumentaatio. Ja se vastakohta, että GraphQL ei vaadi dokumentaatio. Me voidaan ruveta vaan käyttää. Sitten mä huomaan, että meni muutamat kulmat kurttuun, bullshit-detektorit laukes. Mutta oikeasti GraphQL voi lähteä tekemään ilman, että me ollaan nähty dokumentaatiosta riviikään. Ja me katsotaan sitä ihan kohta. Ja ettei tämä menisi pelkästään niin kuin restibässäykseksi, niin mä väkisin keksin tänne mukaan tuolla se, että kaghetettavuus. Resti on siinä mielessä helpommin kaghetettavaa, että se ei tee semmoisia kakheloukkuja, että meillä on asioita, jotka nyt vain jostain syystä tulee kakhesta. Ja sen sijaan, jos meidän niin kuin getillä haetaan tiettyjä resursseja, niin silloin ne selanta proxy saattaa kakettaa automaattisesti just sen verran, kun me tarvitaan. GraphQL itsessään ei tarjoa mitään niin kuin kakheratkaisuja, mutta GraphQL-toteutukset niin serveri- kuin klienttipuolella tarjoaa siihen yleensä jotain valmiita. Esimerkiksi Apollo, mikä on yleinen sekä klientti- että serveripuolella noista kirjastoista, niin siellä on valmiita kake-toteutuksia, jotka vähän helpottaa meidän elämää. Miltä se näyttää käytännössä? Me tehdään vaikka restikyselyt. Me halutaan saada käyttää, me halutaan saada sen kaikki postaukset, me halutaan saada sen kaikki seuraajat. Pyydetään ensin, lähetetään osoitteeseen kautta users kautta id, kysely, että me halutaan nyt saada tämän käyttäjän tiedot. Sitten tulee takaisin. Kun me ollaan saatu se, niin me lähetetään sitten gettirequesti, missä me pyydetään käyttäjän X postaukset.
ja sitten odotellaan taas, että se tulee takaisin jossain vaiheessa, sitten me pyydetään seuraavaksi sen, että se kaikki seuraa. Joo, me voitaisiin tietysti tehdä jotain sellaisia promise-virityksiä tuohon, että se hakee niitä rinnakkoja, mutta se on sitten taas oma keskustelun aiheensa. Mä haluan enemmän verrata sitä, että miten se sama asia tapahtuu GraphQLissa. Me lähetetään meidän GraphQL endpointtiin yksi pyyntö. Sanotaan, että me halutaan user, jonka ID on R3TG, bla bla bla, ja me halutaan sen käyttää nimi, me halutaan sen käyttää postaukset, me halutaan niistä postauksista tietää otsikko. Ja me halutaan sen käyttää kolme viimeistä seuraajaa. Ja tässä on se, että miten toi filtteröinti ja sorttaus ja muut pystytään hoitamaan. Me voidaan siinä vaiheessa, kun me pyydetään vaikka käyttää seuraajaa, me voidaan antaa siihen parametrien mukaan. Mutta se on sitten serverin homma hoitaa, että miten se käsittelee ton last kolme. Todennäköisesti siellä on sorttaus ja se ottaa slicein sieltä kolmesta ekasta, mitä tulee. Ja me halutaan tietää näiden kolme viimeisimmän seuraan nimi. Kun me lähetetään toi sinne GraphQL-palvelimelle, niin meille tulee takaisin ton näköinen JSONi. Ja kun sitä katsoo tarkkaan, niin me huomataan, että siellä on just ne kentät, mitä me kysyttiin. Siellä ei ole mitään ekstraa, sieltä ei puutu mitään. Sen lisäksi me voidaan nyt tehdä se GraphQL-kysely sitä meidän tietokantaa vasten. Niin meidän ei tarvitse periaatteessa tietää silloin, kun me käytetään sitä GraphQL-rajapintaa klientin muodossa. Meidän ei tarvitse tietää, että mistä se data tulee. Se voi tulla tietokannasta, joo. Sen lisäksi osa datasta voi tulla ostaa muualta. Se voi tulla mikropalveluista. Me voidaan laittaa se juttelemaan panusysteemien kanssa. Panu ehti jo lähteä, mutta pieni hats off hänelle. Tai meillä voi olla jotain third party apeja. Ne voi kaikki tulla tämän saman GraphQL-rajapinnan kautta. Kun me pyydetään asioita, niin me ei välitetä siitä, että onko se nyt flatti-faili, vai onko se MySQL-taulu, vai onko se joku ulkoinen API, mistä se data tulee. Se kaikki tulee samasta paikasta. Tämä on mahdollista laittaa. Kun mä lupasin, että mä näytän, että miten me pystytään käyttämään GraphQL-apia ilman minkäännäköistä dokumentaatioa, niin tässä olisi pari kivaa rajapintaa, mitä me voidaan käyttää. GitHubilla on avoin GraphQL-api. Ja HSL on myös avoin API. Se oli vähän hankalampi käyttää. Et tuolta GitHubista me saadaan ehkä helpommin dataa, mutta jos me halutaan isompi haaste, niin me voidaan katsoa tätä HSL-apia. Ketkä haluaa katsoa GitHub-apia? Okay. Ketkä haluaa katsoa HSL-apia? Paljon enemmän mahtavaa. Ihmiset rakastaa haasteita, niin minäkin. Mennään katsomaan, mitä näette. Oho. Eli hypätään hetkeksi pois täältä. Joo, ja mä joudun kopioimaan täältä sen urlin nopeasti talteen vielä. Se oli tossa noin. Go to page. Siirretään tää tuohon. Noniin, teen tästä itselleni vaan hankalaa, mitä mä kirjoitan ja katson samalla tonne. Eiku hetkinen, se on täällä näkyy toisella näytöllä myös, pienellä lagillä, mutta ei haittaa mitään. Eli siellä on... Näkyykö toi teksti muuten taakse? Mä vähän zoomaan. Näkyykö takarivi hyvin? Näkyy, mahtavaa. Eli otetaan itse asiassa nämä kaikki, mitä täällä on. Mä oon jotain vanhoja kokeilua täällä näköjään tehnyt. Ne on jäänyt tuonne välimuistiin. Mutta kuvitellaan, että me ollaan nyt täysin puhtaalta pöydältä tullut tähän ja me halutaan saada HSL-napista jotain tietoa ulos. Niin tänne työkalun nimi on Graphical. Se lausutaan Graphical, se on Graph-I. GraphQL, mihin on ilisätty tuonne väliin. Ja se on käytännössä tuommoinen sandboxi, missä me voidaan ajaa GraphQL-kyselyitä jotain live-apia vasten. Ja se meidän live-api tällä hetkellä on HSL, GraphQL, tieto, tai tämä api. Ja se, mitä me lähetetään lähestymään, me voidaan panna control spacea, niin tämä pitäisi tarjota meille sitten optioita, että mitä kaikkea me voidaan taas pyytää. Se näköjään nyt ehdota, mutta mä satun tietämään, että query on yleensä hyvä, mistä voidaan aloittaa. Query on yksi näistä avainsanoista GraphQL:ssä, jolla me voidaan sitten pyytää, että kerro mulle jotain dataa. Tämä vastaa vähän niin kuin restissä gettiin. Sitten kun me panetaan control space, niin se antaa meille listan. Nämä on asioita, niin kuin juuritason asioita, mitä me voidaan pyytää sieltä. Jos meillä olisi tiedossa vaikka joku koordinaatti, niin me voitaisiin pyytää, että kerro, mitä pysäkkejä
on tällä ja tällä alueella. Mutta koska mä en osaa ulkoa mitään tommosia nearest, osaiskohan tää paikanta. Katsotaan. Nearest. Sitten se alleviiva punaisella, se tarkoittaa yleensä sitä, että se palauttaa meille jonkun objektin. Palauttaa meille jotain lähimpiä asioita. Edges on tommonen, kerron kohta vähän tarkemmin, mikä se on, mutta se tarkoittaa asioiden välisiä suhteita. Sitten Edgesin sisältä löytyy nodeja. Ja noden sisällä löytää ID:t. Tämän pitäisi nyt kertoa meille jotain lähimpiä ID:t. Mulle ei hajukaan, rehellisesti sanottuna itsellä, että mitä nämä on. Ja nearest tarvii latitude ja longitude näköjään. Voidaan laittaa lat, mikä olisi hyvä. 79.1, en tiedä yhtään mihin päin maapalloa se osuu. Sitten longitude. Pistetään siihen jotain 67.3. Aha, mahtavaa, meillä on kumpulaan koordinaatit. Anna pala. Okei. Okay. Hetkinen, tämä on vähän 24. 3, 7, 8. Eli nyt jännitys tiivistyy, meillä on tuossa kumpulan koordinaatit, me katsotaan, että löytääkö tämä meille lähimpiä asioita. Laitetaan tuon iden lisäksi jotain mielenkiintoisempaa, sieltä tulee. Tämä on place, interface, self-descriptive lukee siellä. No, eipä siinä sitten mitään. Katsotaan, mitä placeista saadaan ulos. No, okei. Okay. Ja tosiaan se, että joku rajapinta on GraphQL, ei automaattisesti tarkoita, että se olisi hyvä. Ajetaan. Okei, tässä on meillä lähellä olevia asioita. Me saatiin sieltä jotain, mikä näyttäisi Base64 enkoodatult. Mä en tiedä, uskallanko me ruveta dekoodaamaan noit. Katsotaan vielä, jos me katsotaan mitä muuta, me saadaan tuolta Edgeistä ulos. Siellä on cursor. Joo. Mitähän tuolta nierististä. Jos me katsotaan, että mitä on niin suoraan sen alle, page-info. Se kuulostaa tosi hyvältä. Katsotaan, mitä se on syönyt. Se on näköjään, että jos meillä tulee useampi sivullinen tavaraa tästä vastaukseksi, niin sitten me pystytään sivuttamaan se tämän kautta. As next page. Eli ei kauhean hyödyllinen. As next page on false. Joo, jos tämä rajapinta olisi semmoinen, että tämän nearestin alt suoraan pääsisi esimerkiksi kattoon pysäkkeen, mitä sieltä ei näköjään pääse, mikä on ongelma ehkä tämän niin kuin napin kanssa itsessään. Se ei ole varsinaisesti GraphQLn kanssa. Niin jos siellä olisi olemassa tuommoinen asia, niin me päästäisiin katsomaan se tätä kautta. Se olisi hirveän kiva, jos tuossa toiminut. Mä jätän tuon vielä tuohon itse asiassa. Katsotaan nopeasti vielä, jos me saadaan jotain fiksua ulos tuolta. Koska tämä on vähän turn off, että sieltä ei tullut mitään, mutta kuin Base64. Uusi yritys. Soitellen sotaan. QR auki. Aha, se halusi täydentää meille noden sinne. Meillä on täällä Arturen Roastop Station routes. Katsotaan, mitä routesista löytyy. Onko siellä kenties kaikki routet? Longname. Joo, täältä tulee näköjään kaikki reitit, mitä HSL-vehket ajaa. Tiedän, mitä tällä datalla tekee, mutta täältä pystyisi kaivaan esimerkiksi toi, katsotaan, saadaanko me routeista ehkä, me saadaan agensy. Me saadaan tietää, että mikä firma ajaa mitäkin reittiä. Oletan, että agensy tarkoittaa sitä. Helsingin seudun liikenne ajaa Elieli Aukioltaan Martin Laaksoon. Sama firma ajaa mun kanssa Tarvoon. Ja oletaan, että Helsingin seudun liikenne on agensy ihan joka hiton linjassa. Joo. Mut joo, tuon verran me saatiin tällainen kuin pelkästään muutaman minuutin tökkimisellä kaivettua dataa ulos GraphQL-rajapinnasta, josta meillä ei ollut mitään kärryä ennen kuin me lähdettiin tekemään tätä. Ja toi on se, mitä mä tarkoitan niin introspektiolla. Palataan takaisin tänne dioihin. Operaatiotyypit. Niitä on GraphQL, on 3. Ja yksi niistä me käsiteltiin jo, se oli query. Siellä pystyy pyytämään dataa.
Niiden lisäksi on mutaatiot. Ne on se, miten siinä muutetaan millä tahansa tavalla dataa. Jos me halutaan lisätä, se on mutaatio. Jos me halutaan muuttaa, se on mutaatio. Jos me halutaan deletoida, se on mutaatio. Ja näin poispäin. Ja sen lisäksi on vielä kolmas, se on tämä subscription. Se on se, millä me pystytään tekemään niitä reaaliaikaisia kyselyitä. Ja silloin, kun me tehdään semmoinen, niin esimerkiksi Apollo tekee niin, että se jättää tuollaisen websocketti-yhteyden auki. Ja heti, jos siellä tapahtuu jotain muutoksia, niin se lähettää sen websocketin yli tiedon, että nyt olisi uutta kamaa tarjolla. Ja näiden kyselytyyppien lisäksi on hyvä tietää skema. Skemalla kerrotaan se, että mitä näitä operaatioita on tarjolla tästä GraphQL-apista. Tässä on tällainen hyvin yksinkertainen api, jonka tarjoamat toiminnot on, se tarjoaa noista queryistä all persons. Ja se olettavasti palauttaa siis kaikki henkilöt, mitä se tietää. Ja sille voi antaa last-nimisen parametrin, joka on integeri. Ja se palauttaa meille arrayllisen henkilöitä. Ja se on pakollinen, että siellä arrassa on niitä henkilöitä, ja me tiedetään se siitä, että siellä on huutomerkki. Ja sen lisäksi tarjoaa mutaation, jonka nimi on createPerson, ja se haluaa parametriksi stringin, joka on pakollinen, ja se haluaa parametriksi iän, joka on myös pakollinen, ja se palauttaa meille person-tyyppisen asian. Ja silloin myös tarjolla tuollainen reaaliaikainen subscriptioni, new person. Eli aina kun joku lisää uuden personin tuonne käyttäen tuota createPerson-kyselyä, niin silloin tuonne pitäisi triggeröidä tuon new person ja lähettää meille tieto siitä uudesta henkilöstä. Ja sitten siellä on kuvat, että mikä se person sitten on. No sillä on nimi ja sillä on ikä, ne on pakollisia. Sitten siellä on posts, joka on taulukko post-tyyppisiä objekteja. Ja ne post-tyyppiset objektit puolestaan on sisältää otsikon, joka on stringi, joka on pakollinen, siinäkin on huutomerkki. Ja postilla on myös pakko olla author, joka on taas viittaus takaisinpäin tuohon personiin. Ja näiden avulla sitten pystyy luomaan tällaisen verkoston siitä, että ketkä on kirjoittanut mitäkin. Ja sitten myös postauksesta pääsee takaisinpäin, että kuka on kirjoittanut minkäkin postauksen. Skema tosiaan siis kuvaa sen apin, kuvaa ne, mitä operaatioita on tarjolla. Se ei edelleenkään vielä ota kantaa siihen, että mistä se data tulee. Ne personit voi ihan hyvin olla vaikka paikallisesta tietokannasta, mutta ne postaukset voi tulla vaikka jostain Mediumin apista tai mistä tahansa. Ja tuon skeman avulla pystytään dokumentoimaan. Palataan vielä hetkeksi siihen. Me huomataan, että tässä ei ole kirjoitettu dokumentaatio, mutta siinä pystytään kirjoittamaan dokumentaatio tähän rajapintaan sillä tavalla, että laitetaan kolmella lainausmerkillä eroteltuja tekstinpätkiä ennen noita jokaista, niin silloin jos joku käyttää tota API samalla kuin me äsken käytettiin HSL hienoa API, niin silloin ne näkee sieltä sen tekstin, missä ne oli kirjoittanut sinne, että self-descriptive, niin siinä olisi voinut lukea jotain oikeasti hyödyllistä. Ja se on kirjoitettu just tuonne skemaan. Ja lisäksi oleellinen asia tietää GraphQLista on resolverit. Ne on ne, mitkä oikeasti sitten palauttaa sen datan. Ja jos meillä on skemassa kuvattu, että täältä GraphQL-apista saadaan vaikka haettua henkilö ID:llä, niin resolveri on sitten se, mikä sen toteuttaa. Se, jos me eletään JavaScriptin maailmassa, niin me kirjoitetaan sinne todennäköisesti joku sellainen anonyymi funktio, joka me upotetaan sinne meidän palvelimeen, joka on joko Expressin päällä tai sitten voi käyttää tuota Apollo-serveriä tai jotain muita tuhansista, ellei jopa sadoista muista tavoista, joilla tuon apin pystyy toteuttamaan. Mutta ne implementoi sen apin ja sen funktion tehtävä on sitten palauttaa, se saa parametrina sen ID:n ja sen tehtävän palauttaa se käyttäjä. Ja sen ei tarvitse tehdä mitään, mutta niiden ei tarvitse todellakaan olla monimutkaisia, koska jokainen resolveri resolvaa vain yhden kentän tuosta kyselystä, koska esimerkiksi kun me katteltiin noita kyselyjä, mitä me äsken kirjoitettiin, jokainen niistä oli yksi kenttä, jokainen oli yhdellä rivillä, niin se on yksi resolveri, joka ratkaisee yhden semmoisen. Eli meidän ei tarvitse tietää, että miten me kirjoitetaan semmoinen query, joka ottaa niin kuin henkilö, sitten se ottaa kaikki sen postaukset, sitten se yhdistää ne kaikki postaukset johonkin muuhun, rakentaa niistä jonkun hirveä himmeli,
vaan meille riittää se, että me kerrotaan, että jos me tiedetään, että kahden asian välillä on suhde, niin me kerrotaan, että miten sen suhteen pystyy resolvaamaan. Miten me saadaan tietää henkilön kaikki postaukset. Kun me kirjoitetaan se sinne, niin GraphQL hoitaa loput hommasta. Ja tosiaan, koska me kirjoitetaan se koodi itse, niin me saadaan päättää, että mistä se data tulee. Me voidaan käyttää kovakoodattua dataa sillä ihan hyvin. Me voidaan returnaa vaikka hello siellä. Niin se on ihan yhtä validi kuin sellainen, mikä hakee sen datan oikeasti jostain tietokannasta. GraphQLn kannalta. Hyötynäkökulmassa tietysti kovakoodattu jutut ei ole niin hyödyllisiä. Se on eri asia sitten se. Ja resolverit, silloin kun me kirjoitetaan noita query, niin se resolvaa ne, tämä on ehkä menee vähän detaljitasolla, mutta ne on asynkronisia. Eli jos meillä on pitkä kysely, niin se voi ruveta ratkoa niitä kaikkia yhtä aikaa. Me ei tarvitse odottaa, että se jynnyttää ne yksi kerrallaan lävitte. Paitsi mutaatiot. Mutaatiot pitää olla sille atomisia, että jos siellä menee joku läskiksi, niin se osaa sitten perua koko homman. Sitten tämä historiaosuus. Mennään Kaliningradiin. Onko kellekään tuttu paikka? On. Hienoa. Se on jollakin tuttu. Tämä on osa Venäjää. Se ei kuulu Venäjälle niin kuin tuohon maantieteelliseen alueeseen sille, että se on eksklaavi. Se on tuolla, se näkyy ehkä vähän huonosti, mutta se on tuo tummanvihreä länti tuolla Liettuan ja Puolan välissä, Kaliningradin alue. Ja Kaliningrad on noin 500 000 tyypin kaupunki. Se ei ole sinänsä, meitä kiinnostaa se, mitä Kaliningrad oli ennen kuin siitä tuli Kaliningrad. Se oli nimeltään Königsberg. Ja se kuului Saksalle. Se oli osa Preussin kuningaskuntaa, kuului myöhemmin sitten kolmannen valtakunnan imperiumi, joten se oli tänä natseja. Ja silloin loiston aikoina, ennen kuin se pommitettiin maan tasalle, niin se tunnettiin sen silloista. Oli olemassa tämmöinen arvotus, Königsbergin 7 siltaa. Siellä oli tuommoinen joki, mikä haarautui tuollain jänskästi. Ja siellä oli 7 siltaa, jotka vei näiden saarien ja rantojen välillä. Ja siellä oli semmoinen ajanviete, että jengi yritti kävellä tuon reitin lävitse sillä, että ne ylittää jokaisen sillan tasan kerran. Ja porukka harrasti sitä, ne lähti tuolta ylittämään, meni ristiin rastiin ja sitten loppuillasta ne yleensä oli tuolla keskemmäisellä saarella olevassa pubissa juhlimassa onnistumista. Jännää kyllä, kukaan ei ikinä onnistunut tekemään sitä selvinpäin. Ja vähän myöhemmin selvisi, miksi tuli tämän näköinen kaveri ja pilasi kaiken. Tämä nimi on Leonard Euler ja 1500-luvulla, 1700-luvulla jossain niillä kamppeilla. Ei ole niin tarkkaa. 1736. Se osoitti, että se on mahdotonta. Ja miten se sen osoitti? Se osoitti, että sille ei ole sinänsä väliä, jos me ollaan tuolla pohjoisrannalla, että missä päin siellä me ollaan. Se vastaa tätä sinistä palloa tuolla ylhäällä. Koska oltiin me missä päin tahansa siellä, niin siellä on 3 siltaa, joita pitkin me päästään sieltä tekemään. Samoin toi saari tuolla keskellä, sieltä lähtee 5 siltaa. Sillä ei ole väliä, että missä päin sitä saarta me ollaan. Etelä ja sitten toi idässä oleva alue, sama juttu. Ja saatiin yksinkertaistettua tuommoiseksi. Se kutsui näitä nodeiksi ja edgeiksi. Nodet on noita palloja, edget on noita siltoja. Ja sillä tavalla pystyi todistamaan helposti. Hei, siisti, tää on karttakeppi, mä käytän tätä. Että jos me esimerkiksi leikitään, että me aloitetaan tästä, meillä on 3 siltaa, joita pitkin meidän täytyy kulkea vähintään, tai ei vähintään, tasan yhden kerran. Me voidaan kulkea yhtä ulos, toista takas ja 3. ulos, mikä on fine. Me päästiin pois sieltä, koska niitä on pariton määrä, ja myös tuolla, se tarkoittaa, että me tullaan väkisinkin jotain pitkin sisään, me mennään jotain toista ulos, mutta sitten se 3. silta on se, että me tullaan sitä pitkin takaisin samaan paikkaan. Sitten meillä ei ole enää mitään paikkaa, mihin mennä. Sen takia ainoa tapa, millä me päästään kulkemaan tuommoinen reitti, on sillä, että siellä on tarpeeksi sellaisia nodeja, joissa on parillinen määrä uloskäynteen. Mutta koska noit on kaikki pariton määrä, niin se on mahdotonta. Tämän kautta syntyi uusi tieteenala nimeltä graafiteoria. Siitä on saanut alkunsa muun muassa GraphQL. Mutta se ei tullut meille niin kuin devaajina
ihan välittömästi mielenkiintoiseksi. Me joudutaan Venäjän pari vuotta, vuoteen 2007. Silloin rupesi tulemaan tällainen ilmiö kuin graafitietokannat. Onko joku kuullut tai jopa käyttänyt? Muutama käsi nousee, hienoa. Graafitietokannat eroo jonkun verran hyvinkin paljon noista relaatiotietokannoista, eli niin kuin MySQLista ja näistä. Siellä ei tallenneta tietoa tauluihin, vaan se tallennetaan nodeihin. Ja sen lisäksi sitä tietoa tallennetaan edgeihin, jotka on noiden asioiden välisiä suhteita. Meillä voi olla siellä esimerkiksi tieto, että meillä on Alice, ja meillä on Bob, ja meillä on shakkiryhmä. Ja itsessään noin kolme asiaa ei ole hirveän mielenkiintoisia. Se mielenkiintoisuus tulee dataan siinä vaiheessa, kun me ruvetaan rakentamaan niiden yhteyksiä. Eli me tiedetään, että Alice tuntee Bobin, ja se on tuntenut sen vuodesta 2001. Ja Alice kuuluu tuohon shakkiryhmään, ja se on kuulunut siihen vuodesta 2005. Ja Bob kuuluu myös shakkiryhmään, ja se on kuulunut siihen vuodesta 2011. Ja tämä on sellainen asia, että okei, tämän pystyy kuvaamaan jollain niin kuin relaatiotietokannalla, tämän pystyy kuvaamaan dokumenttitietokannalla, mutta siinä vaiheessa, kun meillä on enemmän kuin Alice ja Bob ja shakkikerho, niin se rupeaa olemaan aika monimutkainen. Ja jos me ruvetaan etsiä vaikka suhteita etsimään sitä kautta jotain tietoa siitä kontekstista ja näistä suhteista asioiden välillä, niin siinä vaiheessa graaf-tietokannat muuttuu aika hyödylliseksi. Me voidaan käyttää niitä esimerkiksi, tässä on muutama esimerkki, siitä on olemassa moni eri toteutuksia. On olemassa Neo4j, ja Neo4j:n kyselykieli on Cypher, se on tuo Matrixin pahis. Ja sitten, oliko tuo nyt Apacella vai millä, kun on kyselykieli Gremlin. Ja tuo alin on tietysti SparkQL. Mä oon aika varma, että se viittaa tuohon kauppaketjuun. Kaikki näyttää vähän erilaiset, mutta kaikki yhdistää se, että ne kyselee asioiden välisiä suhteita ja helpottaa löytää asioiden välisiä yhteyksiä. Niin kuin toi, jos me katsotaan ylintä Cypher-esimerkkiä, että miten Neo4j:ssä, jos me tiedetään, että meillä on henkilö nimeltä Tom Hanks, ja me tiedetään, että meillä on Tom Cruise, kaksi tomppaa, ja me halutaan tietää, että mikä on lyhin yhteys niiden välillä. Tuon Neo4j:n mukana tulee semmoinen yksinkertainen leffatietokanta, jossa on melkein kaikki näyttelijät ja melkein kaikki leffat, mitä ne on tehnyt. Ja me voidaan sieltä katsoa, tämä ei taida olla tarpeeksi pitkä, mutta kokeillaan. Tom Cruisesta lähdetään liikkeelle. Niin me ajettiin tuo nimenomainen kysely, niin se kertoo meille, että Tom Cruise on näytellyt Top Gunissa. Meg Ryan on myös näytellyt Top Gunissa, se löytää noiden välisen yhteyden. Meg Ryan on myös näytellyt Joe vs. the Volcano-leffassa, josta mä en oikein kuullutkaan, mutta se on oltava hyvä. Ja siinä samaisessa Joe vs. the Volcano-leffassa on näytellyt myös Tom Hanks. Ja siinä on lyhin yhteys Tom Hanks ja Tom Cruisen välillä. Ne ei ole ilmeisesti ikinä näytellyt samassa leffassa, mutta heillä on yhteinen tuttu, Meg Ryan, joka heidät yhdistää. Ja noiden kyselykielin lisäksi on olemassa toteutuksia, joilla pystyy graph-tietokantoja hallitsemaan myöskin niin kuin GraphQL:llä. Ja GraphQL itse asiassa sopii aika hyvin nimenomaan graph-tietokantojen päälle, koska molemmat niistä on erikoistunut asioiden välisiin suhteisiin ja niiden helpompaan hakemiseen. GraphQL-palvelimiin. Sen lisäksi, että me voidaan ajaa niin kuin tuollaista graph-tietokantaa, niin kuin vaikka Neo4j:tä, ja laittaa sen päälle, että okei, tämä kaikki on nyt saatavilla GraphQL:n yli, joka ei välttämättä ole hirveän fiksu idea, varsinkin jos teillä on jotain niin kuin käyttäjätunnusten salasanahashei, luottokorttinumeroit, että ei välttämättä kansi avaa ihan semmoisena maailmalle. Niin sen lisäksi on olemassa noita serverikirjastoja suurimmalla osalla kieliin. Ja esimerkiksi Javalle, JavaScriptille, PHPlle, C-Sharpille, kaikille näille löytyy paljon erilaisia toteutuksia kilpailevia. Ja lisäksi on olemassa GraphQL-palvelimia, johon mä oikeastaan lasken tuon Apollo-serverin jo. Joskaan se ei ole ihan silleen niin kuin puhtaasti palvelija, että kyllähän me sittenkin joudutaan koodaamaan. Se ei suoraan ole vaan, että me pannaan se sinä, että meillä on GraphQL. Ja Graph-tietokannat tuossa käsiteltiinkin jo. Neo4j lisäksi on tuommoinen ilmainen, tai molemmat näistä on ilmaisia, mutta Neo4j haluaa sähköpostiosoitteet, ne voisi spämmää. Dgraph on hyvä
tuollainen ilmainen tietokanta, ja sitä pystyy tuolla GraphQL ja muistuttavalla GraphQL Plus kielellä hallitsemaan, jolla sen lisäksi pystyy tekemään asioita, mitä GraphQL pystyy, niin se siellä pystyy luomaan sinne noita asioiden välisiä suhteita helpommin. Lisäksi on olemassa pilvipalveluita, niin kuin vaikka GraphQL, se on se Prisman tekemä. Ja sitten AWS AppSync, joka on sitten, se on, tarjoaa oikeastaan vain sen API-kerroksen. Tuo GraphQL on lähempänä, no varmaan tänä vuonna jo käyty läpi tätä MLabi. Joo, MLabi vähän sitä vastaava, manageroitu graph-tieto, tai mä en ole varmaan, onko siellä alla graph-tietokanta vai mikä, mutta siellä on GraphQL API, johon saa määritellä, että minkä muutos dataa sinne on tallentamassa. Ja se huolehtii sitten lopusta. Joo, MLabi on myyty Mongolle, nimi on Mongo Atlas nykyään. Ja sitten seuraa koodia, siirrytään kunnon hommiin. Eli ensimmäisenä katsotaan, että miltä nyt näyttää sitten, jos me tehdään tuolla Apollo-serverillä niin kuin GraphQL-palvelin. Joo, mä siirrän täältä mun iden sinne ja toivon, että saadaan fontti tarpeeksi isoksi, että se näkyy taakse asti. Toi ehkä vähän liikaa. Noin. Eli meillä on nyt käynnissä tuolla Localhost 4001. Ja se meidän Apollo-serverin koodi on tässä. Kaikki näkyvillä tällä hetkellä. Sinne, okei. Okay. Vähän sinänsä oion mutkia, koska me joudutaan määrittelemään, että tämä tekee mitään hyödyllistä. Meidän pitää määritellä myös skema. Ja meidän tarvii määritellä meidän resolverit. Sitten kun nämä on tehty, niin me annetaan ne Apollo-serverille ja sitten meillä on toimiva GraphQL-palveli. Ja sitten se kuuntelee portissa 4001. Katsotaan, miltä se näyttää. Olikohan se. Tämä on tietysti väärä selain. Kaivetaan täältä toisesta ikkunasta. Uno momento. Täältä löytyy meidän playgroundi. Niin tämän Apollo-serverin mukana tulee tämmöinen hieno, vähän samanaikainen kuin Graphical. Ja en ole varma, olisiko periaatteessa samaa teknologiaa tällä pohjalla, mutta täällä pystytään myös tekemään samanlainen tämä introspektio tälle meidän omalle apille, kuin mitä me tehtiin HSL:lle vähän aikaa sitten. Kurkataan nopeasti, että mitä tämä on syönyt. Jos me aloitetaan vaikka skemasta, se tulee tällä ekana. Tältä näyttää se dokumentaatio, siellä ei ollutkaan kolmea lainausmerkkiä, kun mä muistelin vaan yhdet vaan. Mutta täällä on siis, kerrotaan, että me pystytään kyselemään kuutta asiaa tältä meidän apilta. Me voidaan kysyä henkilöitä. Ja me voidaan kysyä projekteja, me voidaan kysyä teknologioita. Ja me saadaan ne kaikki. Tai sitten me voidaan kysyä yhtä yksittäistä henkilöä, yhtä teknologiaa tai yhtä projektia. Sitten täällä on yksi mutaatio, me voidaan lisätä henkilö. Ja sitten me voidaan kertoa sille projektit, joissa se on mukana, ja teknologiat, joita se osaa. Sillä on tärkeä tieto, niin kuin ID-nimi ja kengän numero. Ja sitten meillä on yksi subscriptioni, reaaliaikainen datan seuranta, joka kuuntelee, kun uusi henkilö lisätään ja kertoo meille sen henkilön sen jälkeen. Ja sitten me kerrotaan, että millaisia nämä meidän datatyypit on. Koska muistakaa, GraphQL on vahvasti tyypitetty. Meillä on tyyppi nimeltä henkilö, ja silloin ID, silloin nimi, kengän numero ei ole pakollinen. Sitten silloin projekteja, ne ei ole pakollisia, teknologioita, ne ei ole pakollisia. Eli ne projektit, jos tämä henkilö on mukana, tulee tämän projektin kautta. Teknologialla on sama juttu. Projekteilla on ID-nimi, ja sitten siellä on henkilöt, jotka on siinä projektissa, ja sitten siellä on teknologiat, joita siinä projektissa käytetään. Ja viimeisenä meillä on täällä teknologia-niminen tyyppi, jolla on ID ja nimi. Ja sitten meillä on henkilöt, jotka osaa tätä teknologiaa käyttää, ja projektit, joissa tätä teknologiaa käytetään. Ja me ollaan tässä sen verran ojottu, että meillä ei ole mitään tietokantaa täällä alla. Meillä on kovakoodattu data. Täällä on meitsi, sitten täällä on juhku. Juhkulla on aika iso kenkä. Sitten meillä on meidän yhteinen kollega Antti Rintsi Rintalan täällä myös, sillä on vähän inhimillisemmän kokoinen kalossi. Ja me kaikki ollaan jossain projekteissa, kun me kaikki osataan teknologioita. Täällä on listattu, mitä teknologioita on olemassa. Huomatkaa, että tässä ei ole kerrottu sitä yhteyttä, että ketkä tätä tekee, tai missä projekteissa tätä tehdään. Ja ne yhteydet on kuvattu siellä projekteissa.
Telialla tehdään reaktio Java, kaverinyl tehdään reakti dockeria vs node, veikkauksella tehdään Javaa vs node. Ja tässä on koko meidän data. Datakerrosta on kovakoodattua dataa, mutta koska nämä on arraita, niin näihin on mahdollista lisätä ajon aikana lisää asioita. Ne ei persistoidu silloin, jos me muutetaan täällä jotain, koska silloin se käynnistää tänne uudestaan, silloin se alustaa tänne uudestaan nämä samat vanhat kamat. Mutta katsotaan silti, että miltä näyttää meidän resolverit. Eli kun me ollaan skemassa kerrottu, katsotaan muistin virkistämiseksi. Skemassa on kerrottu, että meillä on olemassa query nimeltä People. Miltä näyttää Peoplen resolveri? Se näyttää täältä, rivi 19. Joku pyytää Peopleen ja palautetaan sille People. That's it. Raipinta on valmis. Sama juttu projekteille, me palautetaan ne semmosenaan, teknologiat palautetaan semmosenaan. Sen sijaan sitten, jos me halutaan tietää vaikka henkilö, ja me halutaan tietää se jollain ID:llä, niin silloin me saadaan parametriksi, tää tulee hetkinen, se oli toi args, joka tälle tulee, niin me tiedetään se ID, mikä sieltä tulee, niin sitten me ajetaan tälle people arrayle find. Sitten me palautetaan se henkilö, jonka ID vastaa tätä argsissa olevaa ID:tä. Sama juttu teknologialle, sama juttu projekteille. Queryt menee tuolla. Sitten kun me mutatoidaan, me kirjoitetaan sille tämmöinen resolveri, nimeltä addPerson, vastaa siis sitä taas kerran, mikä oli täällä skemassa. AddPerson oli tässä. Eli se haluaa ID ja nimen, ja sitten se haluaa mahdollisesti noita kengän numeroja, projekteja, teknologioita. Ja me otetaan ne vastaan täältä argumenteista, ne kaikki tulee siellä, jos on tullakseen. Kaikki on ollut pakollisia. Siis me tehdään uusi henkilö, joka on objekti. Sillä on ID, nimi, kengän numero, projektit ja teknologiat. Sitten me pussataan tämä meidän uusi henkilö tänne meidän People-arraihin, joka siis on se, mikä me määriteltiin täällä kovakoodattuna. Pussataan tämän arraan jatkoksi. That's it. Sitten tämä pubsub.publish on olemassa täällä sen takia, että kun me halutaan sitten jossain vaiheessa reaaliaikainen tieto siitä, että meille tuli uusi tyyppi, niin tämä pubsub on se, mikä hoitaa se. Tämä nyt koodi ei ole kauhean niin kuin self-descriptive, toisin kuin HSL-napi, mutta se joka tapauksessa tekee sen, että se lisää tällaisen person added-nimisen tapahtuman. Täällä antaa sille parametriksi, että tässä on se henkilö, mikä lisättiin. Ja sitten se palauttaa tämän uuden henkilön. Subscription, tämä on se reaaliaikainen. Tämän verran koodi se vaatii. Subscribe, pubsub.async iterator, person added. Muuta meidän tarvitse tehdä. Ja henkilö, sitten kun me halutaan tietää muutakin kuin pelkästään hakee yksi henkilö tai hakee kaikki henkilöt tai yksi teknologia, kaikki teknologiat, kun me halutaan tietää niiden suhteesta. Mitä projekteja joku henkilö on mukana tekemässä? Sillä sitten kirjoitetaan. Nämä on vähän sitten monimutkaisempia, koska se meidän data oli vähän monimutkaisempaa. Mutta täällä on siis käytännössä niin kuin filtteri metodilla suoraan näistä arraista haetaan kamaa. Sen mukaan, että kun me tiedetään, että mitkä on ne projektit, joissa tyyppi on ollut mukana, person.projects includes project ID. Sitten me palautetaan lista, tai siis arraa näistä projekteista. Sama juttu teknologioille. Sitten sama juttu näille suhteille täällä. Tuossa on meidän koko palvelu. Nyt me ollaan katsottu kaikki koodi, mitä mulla on. Ja sitten kun me lähdetään kattoon, miten tämä toimii. Joo. Erittäin hyvä kysymys. Eli siis, jos meillä on joku PostgreSQL tuolla takana, ja me kysytään vaikka henkilö, me halutaan sitten tietää sen teknologioita, me halutaan tietää sen teknologioista projekteja ja sieltä ihmisiä, tuleeko siitä N+1 tietokantakysely. Oletuksena, jos me kirjoitetaan se niin, niin joo, kyllä tulee. Mutta siinä on muutama asia, mitkä estää kaikkea räjähtämästä, kun me tehdään niin. Yksi niistä on se välimuisti, koska tämä Apollo-serveri itsessään kakettaa noita tuloksia, että jos meillä ei ole ihan valtavan paljon sitä dataa, niin se voi olla, että se on niin kuin valmiiksi siellä kakessa. Ja toisekseen on olemassa sellaisia kirjastoja, jotka auttaa sitten siinä vaiheessa, kun me ruvetaan tekemään nimenomaan tietokantakyselyitä.
on olemassa semmoisia, mitkä ottaa sitten sen koko kyselyn vastaan ja ne aggregoi sillä lailla, että ne rakentaa siitä noilla left-joineilla ja muilla sitten valmiiksi sen. Että se ei tee jokaista kyselyä oikeasti erikseen, vaan se rakentaa semmoisen SQL-kyselyn, jolla se sitten hakee ne kaikki yhdellä SQL-kyselyllä ja sitten se purkaa sen takaisin alkutekijöihin se tuolla, että se saa ne sen irrotettua niin kuin resolvereihin. No joo, tuon aiheellinen huolenaihe, ja GraphQL ei tosiaan automaattisesti ole mikään taikaluoti, joka poistaa suorituskykyongelmia, koska vaikka meillä on GraphQL edessä, niin meillä silti todennäköisesti on joku tietokanta tai muu siellä takana, ja meidän pitää silloinkin huolehtia suorituskyvystä. Ja se tarkoittaa, että meillä on oltava indeksit kunnossa, ja me on huolehdittava sitä, että me ei sallita sitä tehdä mitään sellaisia hirveän rankkoja tai hirveän vaarallisia kyselyitä. Jees, katsotaan sitten, miltä näyttää tämä, suurennetaan taas vähän fonttia. Eli taas lähdetään liikkeelle, Control Space tarjoaa, että joo, meillä on query, mutationei ja subscriptionei. Fragmentteja on myös, mutta me ei välitetä niistä. Otetaan sieltä query, sitten kysytään, että mitäs kaikkea sä osaat meille kertoa. Sitten kertoo, että joo, löytyy ihmisiä, projekteja ja teknologioita, ja sitten löytyy niitä myös yksitelle. Aloitetaan vaikka personista. Ja me tiedetään, että personi haluaa ID:n. Mä onneksi satun muistamaan sen. Se on tuon muotoinen. Ja ahaa, ensimmäinen gotcha. Kaikkihan me kirjoitetaan yksöishipsuilla aina stringit, mutta GraphQL:ssa se ei käy. Niiden on pakko olla lainausmerkkejä. Ei, tietääkseni. Tietääkseni ei pysty muuttamaan. Tää on, tiedän, että tämä on jollekin saman tien niin kuin no-go, mutta tämä on nyt elämän realiteetti tässä vaiheessa. Henkilö, nyt meillä on meikäläinen siellä. Me voidaan pyytää sieltä nimi. Me voidaan pyytää mun kengän numero. Ajaa. Ja sieltä tulee noi tiedot. Koska me ei kysytty mitään muuta, niin meille tuli ainoastaan noi tiedot. Sitten me voidaan kysyä projektit, missä mä oon mukana. Koska projekti on objekti, niin se haluaa, että me kysytään jotain tietoa sen sisältä. Ja me halutaan tietää sen projektin nimi. Olen Telialla. Voin. Ja voidaan vaihtaa tähän ID:n tilalle, että Juhku. Ja ajaa se. Aha, okei. Onks mikä? Ahaa, mahtavaa. Katsotaan heti. Ihan ylhäällä. Oi, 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 mitä on tullut tehtyä nyt. Julkinen nöyryytys täyden auditorion edessä. Nyt näyttää paremmalta. Seivatta. Joo. Jos me oltaisiin ehditty jo lisää dataa tässä vaiheessa, niin nyt ne olisi lähtenyt menemään, koska me ollaan oltu laiskoja. Anteeksi, minä olen ollut laiska, ette te. Te olette olleet ahkeria hyviä opiskelijoita. Suurin osa. Ja. Nyt katsotaan. Reloadataan tämä näkymä. Katsotaan, löytyykö nyt Juhku sieltä. Eli query. Mä oon aina käyttänyt itteni esimerkkinä tässä, niin sen takia mä en ole törmännyt tuohon aikaisemmin. Hyvä, että se löytyy. ID. Juhku. Otetaan Juhkusta nimi. Numero. No niin, sieltä löytyi Tauriaisen Juha. Mahtavaa. Koodattiin tässä lennossa asioita. Ja sitten me voidaan pyytää projektit. Mun mielestä aina ei tarvi. Katsotaan, jos me pyydetään vaan projekt, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee errori. Eli sieltä tulee subfieldejä, eli meidän on pakko luetella. Mä en ole varma, että onko tässä mitään niin kuin vuolataan epästandardeja tapoja joissain toteutuksissa, millä saa kaikki. Fragmenteilla joo pystyy sitten pelaamaan noidenkaan. Tämä dokumentoi itse itsensä kyllä. Ja katsotaan se projekti. Sitten oli vielä teknologies. Mitäs kaikkea se meidän Juhku osaa? Näin. Ja Juhkuhan on Telialla ja Veikkauksella yhtä aikaa. Se tekee reaktia ja Node. Full stack jäsäyttäjä. Kova juttu. Sitten me tehdään niin, että kun meillä on nämä teknologiat, katsotaan lisäksi, että ketkä muut
henkilöt osaa tehdä noilla teknologialla asioita. Haetaan niiden nimet. No niin, Reacti tekee myös Meitsi ja Rintsi. Node.js tekee vain Juhku. Ja sitten kun meillä on nämä henkilöt tiedos, niin jos me mietitään, että saataisiko me joku näistä huijattua mukaan tähän projektiin, niin me voidaan tästä katsoa myös, että missä projekteissa nämä henkilöt on tällä hetkellä. Projects. Name. Näin. Eli sitten me nähdään täältä, että Reacti osaisi Niko, mutta Niko on jo Telialla. Juhku osaisi tätä myös, mutta se on Telialla ja Veikkauksella. Ja sitten Rintsi osaisi tätä, mutta se on Kaverionilla. Joo. Joo. Eli kysymys oli, että jos haluttaisiin käyttää GraphQLia sillä, että me löydettäisiin ne, että kellä tämä projekti on tyhjä. Niin GraphQL:llä itsellään ei ole suoraan siihen ratkaisuun, mutta me voidaan tehdä siihen esimerkiksi joku sellainen operaatio, jolla me pystytään pyytämään, tai tuolle projektille me voitaisiin antaa vaikka parametri, että ainoastaan semmoiset, joissa tämä projekti on tyhjä, niin sitten me voidaan tuomme resolveri koodaa sen mukaan, että jos sieltä on tullut tämä pyyntö, että me halutaan tietää ainoastaan ne, kelle tuo on tyhjä, niin me palautetaan ainoastaan ne siinä arraussa, ja se toimisi samalla lailla. Silloin sitä voidaan käyttää tuommoisen datan etsimiseen, että tämähän varsinaisesti GraphQL ei ole mikään niin data mining tooli, millä me pystytään etsimään asioita, toisin kuin vaikka Graph-tietokanta, jolla tuollaisten asioiden löytäminen on paljon helpompaa. Siinä on työkalu semmoiseen. Mutta tällä pystytään niin kuin, tällaisia yksinkertaisia, tämä lasken vielä yksinkertaisesti rakenteeksi, tämmöisiä me pystytään hakemaan, koska sitten jos me ruvetaan menemään tuosta monimutkaisemmaksi, niin sitten voidaan ruveta miettimään, että pitäisikö meidän tietomallin olla ihan erilainen. Katsotaan sitten vielä, kun meillä on olemassa noin. Mä lupasin vielä näyttää reaaliaikaisen asian. Katsotaan tätä subscriptioni. Ja meillä oli olemassa täällä yksi subscription nimeltä Person Added. Me halutaan tietää, kun tänne tulee uusi henkilö, me halutaan tietää sen nimi. Me halutaan tietää totta kai sen kengän numero. Sitten me halutaan tietää sen projektit. Me halutaan tietää sieltä projektien nimet. Halutaan me oikeastaan tietää myöskin sen teknologiat, mitä se nyt osaa. Me voidaan vaikka ottaa se saman tien hommi. Noin. Me painetaan playtä, sitten se jää odottelemaan. Ja jos me annetaan se vaan nolla, niin totta kai mitään ei tapahdu, ellei joku teistä onnistu haksoroimaan tänne mun koneeseen ja lisäämään täältä GraphQL-opin kautta uuden käyttäjän. Mutta koska me ei nyt ehdittäisi semmoista ihmettä odottelemaan, niin me tehdään tänne mutaatio toiseen välilehteen. Ja tämän mutaation nimi on add person. Lisätään tänne uusi henkilö. Lisätään tänne vaikka Matti. Nimi. Matti Luukkainen. Meneehän se näin. Yes. Sitten. Lisätään tänne kengän numero. Paljon se mahtaa olla? 45. Okei. Okay. Saadaanko me siirrettyä tätä sillä, että me nähdään shoe size 45. Ja sitten ne teknologies. Kaksoispiste laitetaan. Se on, niitä voi olla useampi, niin ne tulee tällä arraan. Pistetään Reacti sinne. Ja muistaakseni Noden idea oli kirjoitettu tollain. Ja sitten kirjoitetaan sinne projects. Tässä on nyt semmoinen ongelma, että meillä on olemassa noista noin projektit, mitä tuolla oli listattu, mutta laitetaan sut vaikka tuonne Kaverionille. Noin. Sitten tekee IoT-hommia. Sitten kun add personilla on lisätty, niin kysytään sen ID. Ja varmistetaan vielä nimi, että on varmasti oikea tyyppi. Käydään, ennen kuin ajetaan, käydään kurkkaan. Tämä pyörii täällä edelleen. Jännitys tiivistyy. Meneekö kaikki oikein? Matti on lisätty. Ja tämä subscriberi täällä on huomannut, että joo, tänne tuli just tyyppi. Tässä on se projekti, tässä on teknologiat. Tuolta näyttää.
Mulla oli vielä muutama kelmu täällä jäljellä, mitä voitaisiin katsoa. Eli tuossa oli niinku tommonen stäkki, Apollo-serveri ja Node.js. Siinä ei ollut mitään muuta. Sitten GraphQL-klientteja. Sielläkin on, niin kuin serveripuolella, myös klienttipuolella on paljon monenkirjavaa vaihtoehtoa tarjolla. Ja sielläkin on suurimmalle osalle kielistä on olemassa jonkunnäköisiä klientteja, mitä voi käyttää. JavaScriptilla totta kai on aika paljon, koska tämä on vähän niin kuin JavaScript-maailmasta Facebookin kautta alun perin lähtenyt liikkeelle. Ja sitten Apollo-klientti, joka on suosittu, jota käsittääkseni tullaan tälläkin kurssilla käyttämään. Sitten on olemassa Relay, joka on vähän niin kuin tuo Apollo-klientti, mutta se on Facebookin kehittämä semmoinen vähän eri lähtökulmista. Se yrittää vähän olla kuin Reduxin korvaaja siinä samalla, että se tallentaa tätä stateia jotenkin. Mä en itse siihen hirveän tarkkaan tutustunut, koska se näytti vähän hankalalta ja Apollo-klientti näytti vähemmän hankalalta, niin mä menin siihen. Sitten olisi tämmöisellä stackillä demo seuraavaksi tarjolla. Katsotaan vähän Apollo-klienttia. Tässä on käytössä tämmöinen kuin Grand Stack, joka tarkoittaa GraphQL, Reacti, Apollo-klienttia ja Neo4j-tietokanta. Eli täällä on niin kuin oikea Graph-tietokanta nyt taustalla. Täällä olisi kurkkaamassa, miltä se näyttää. Mä nopeasti näytän, että millainen on tämä meidän Graph-tietokanta. Ei ole ihan hirveästi aikaa, joten tehdään hyvin nopea raapaisu. On tämmöinen käyttöliittymä tarjolla. Katsotaan, saadaanko tässäkin iso. Ei saada hirveästi isompaa fontti, mutta katsotaan. Sitä kirjoitetaan näin, että meillä on tässä nyt tämä näyttelijätietokanta, missä on leffoi ja niiden näyttelijöitä. Me voidaan pyytää täältä vaikka, että match, ja me halutaan matchaa henkilö, vaikkapa Tom Hanks. Tom, ja se on person. Me kerrotaan, että mistä me tunnistetaan, että on oikea tomppa. Name on yhtä kuin Tom Hanks. Noin. Nyt meillä on Tom. Sitten me palautetaan Tom. Noin. Painetaan enteri. Siellä on Tom Hanks. Meille tuli vastaus. Tosi hyödyllinen kysely. Meillä on yksi pallo siellä. Sitten tämä muuttuu mielenkiintoiseksi, kun me ruvetaan tekemään tähän yhteyksiä. Eli katsotaan. Acted in. Missä leffoissa on Tomppa näytellyt? Ja tämä Cypher-kieli, jota Neo4j käyttää, yrittää olla niin kuin ASCII-piirros. Mä haluan käyttää tätä liitutaulua. Se yrittää näyttää niin kuin tältä, että meillä on Tom. Sitten meillä on olemassa tämmöinen. Acted in. Sitten menee nuoli tänne. Leffa. Onko täällä sientä? Ei taida olla. Siellä on siellä. Onko? Tuolla. Tai ihan... täällä on vettä. Onkohan täällä vettä? Tääkin on ihan rutikuiva. Okei. No, mä pyyhin omalla kädellä sitten. Tää idea on tää. Me otetaan noin viivat tuosta pois. Katkaistaan noin. Sen on viiva, siinä on hakasulku, toinen hakasulku. Mind blown. Sitten tuli ASCII-grafiikka. Eli kun me replikoidaan toi sama täällä meidän ruudulla, kerrotaan tällä, että Movies nimellä halutaan saada nämä leffat, joita on yhteyksissä. Ja sitten me halutaan palauttaa Tom ja me halutaan palauttaa nämä leffat. Näyttää vähän mielenkiintoiselta. Sieltä tuli Tom Hanks ja sieltä tuli kaikki leffat, joihin se on ollut antamassa näyttelijää taidollisen kontribuutionsa. Niitä on ton verran. Ja lisäksi se näkyy, koska tämä palauttaa nämä nodet, niin se näyttää myös kaikki suhteet, mitä se löytää niiden väliltä. Niin kuin that thing you do. Sen lisäksi, että se on näytellyt, siinä se on ohjannut se. Sitten. Koska tämä on niin kuin jo ihan oikea kyselykieli, niin tätä me voidaan sitten ruveta jalosta. Me voidaan esimerkiksi lisätä tänne where-lauseita. Where movies.released on pienempi kuin 2000. Katsotaan, mitä on 1900-luvulla tehty leffoisille. Painetaan taas playtä. Noin. Ja nyt täällä on ainoastaan 93,
98, 92, 95. Ja sitten me pystyttäisiin tätä kautta sitten löytämään kaikki vastanäyttelijöitä, mitä silloin on ollut noissa leffoissa ja muuta. Mutta koska me halutaan keskittyä enemmän grafkoilla, niin ei mennä hirveän syvälle sinne nyt. Tämä oli vaan tällainen pieni sneak peek, että mitä kaikkea on tuossa maailmassa tarjolla. Ja se, mikä meitä enemmän kiinnostaa, on koodi. Otetaan täältä taas yksi idea lisää. Tässä on movie-klientti. Ja ennen kuin mennään hirveän syvälle koodiin, niin mä näytän, että mitä tämä tekee. Palauttaa kaikki leffat, se palauttaa niiden leffojen taglinein, se palauttaa listan näistä näyttelijöistä, ketkä on ollut missäkin leffassa. Simple as that. Ja katsotaan, miltä tämä sitten näyttää. Tämä on Creator Reactorilla podcastu käyntiin jokun aika sitten. Jos täällä on legacy-kamaa, niin yrittäkää olla pelästymättä. Indeksiässä näyttää aika samalta. Ja AppJS. Täällä rupeaa sitten olemaan tätä niin kuin GraphQL-kamaa. Täällä on Apollo Client. Ja mä oon tässä käyttänyt tällaista kuin Apollo Boost, joka on tällainen kirjasto, joka on vähän tällainen kuin My First GraphQL Application. Ja se tekee paljon asioita valmiina. Siellä on kaikkea välimuistia ja kaikkea tuommoista ihan uutta tarjolla talon puolesta. Ja sille kerrotaan, että mikä on tämän GraphQL-urli. Ja sitten siellä kerrotaan, jos se vaatii jonkun todennuksen. Mutta tästä toivottavasti kukaan ei tätä B64 dekooda, koska siellä on tunnus ja salasana tosi turvallisesti. Ja sitten siellä kerrotaan, että aina kun lähetetään näitä requesteja, niin sen autorisointi hoidetaan tällä tokenilla. Siinä on kaikki, mitä tarvii siihen, että tuo niin kuin klientti toimii. Sitten heitetään se Apollo Provideri tuohon ympärille. Vähän samalla Reduksi oli vissiin jonkun verran käsitelty. Sama periaate tässä Reduksikin, ai niin, nyt mä puhun vanhasta asioista, koska nykyään se menee tuolla hukeilla. Eikö me vielä? Okei. Eli samalla lailla kuin tuossa Reduksissakin laitetaan se provideri ja store tuonne niin kuin johonkin ylätasolle, niin samalla lailla tässä pitää tämä Apollo provideri olla täällä olemassa jossain. Ja tämä hoitaa sen, että kun me tehdään näitä GraphQL-kyselyitä tämän sovelluksen sisällä, niin ne menee sitten Apollo-providerin kautta. Sitten meillä on ihan perus React-routeri. Varmaan on tällä kurssilla käyty jo. Osassa 7. Siis toi Reduksi vai? Routeri, okei. Sitten tuli pieni spoileri. Pahoittelut. Mutta täällä siis kuvataan kolme reittiä, mitä tässä on olemassa. Täällä on tämä kauttaviiva, joka on tämä, mitä me jo nähtiin. Sitten täällä on jokaiselle näyttelijälle, noit voi klikata, mutta koska tuossa Neo4chain GraphQL plugaris on pieni bugi, niin siellä ei ole tämän mielenkiintoisempaa tietoa. Mun oli tarkoitus laittaa sinne myös lista siitä, että missä leffoista on näytellyt, mutta toi relaatio on poikki siellä jostain, että se on, ei toimi. Mä oon tehnyt sinne Jiraan, heille ei Jiraan tietenkään kuin GitHubin pienen issuen. Jos joskus sen korjaavat, vuoden mä oon odotellut turhaa. En pidättele enää hengitystäni sen kanssa. Ja sen lisäksi täällä on sitten GraphQL on oma komponenttinsa. Sen saa olemassa oleviin projekteihin mukaan tällä, että sen vaan katsotaan, mitä se näyttää. Täällä on vanhanaikaista juttua, silmät kiinni. Ja sille kerrotaan samalla lailla tämä urli ja autentikaatio. Ja sitten kun me ollaan tämä asia tehty, niin sitten meillä toimii se, että me pistetään tähän urlin perään, että kautta GraphQL. Ja nyt meillä on tähän dataan samanlainen taas tämä. Me voidaan täältäkin ottaa tuo query. Sieltä tulee leffoja henkilöt. Me ollaan tuotettu tätä tarpeeksi, me ei mennä sinne enää uudestaan. Ja miltä tämä sitten näyttää? Tämä, kun me oikeasti haetaan sitä dataa, meillä on täällä screen nimeltä Movies, joka on tuo meidän etusivu. Niin näitä voi kirjoittaa tällainen, jos jollekin on sellainen kuin Styled Components tuttu, niin samaa menetelmää käytetään tässä, että käytetään tällaisia tag template literaleja, jotka jakaa mielipiteitä, onko ne nyt kivan näköisiä vai ei. Mutta nämä kyselyt voidaan kirjoittaa tällaisessa muodossa, get all movies, kun me halutaan kysely, joka hakee meille kaikki leffat. Se näyttää täältä. Ja tähän
ainakin Visual Studio Code on saatavilla plugari, millä sen saa näyttää tällainen siistiltä. Se ei näytä vaan väriset sotkuut. Sen sijaan se on kaksi väristä sotkua, siellä on oransseja näitä. Ja sitten kun me halutaan käyttää sitä, niin meillä on tällainen QR-niminen komponentti, joka tulee täältä. Mä oon tehnyt siihen oman pienen puukotuksen väliin, mutta käytännössä se on sama asia kuin mikä tulee React Apollon mukana, mikä on vaan QR. On vähän omaa pientä virheenkäsittelyä lisätty siihen. Sitten kun me ollaan ajatettu tämä QR, niin sen sisällä me kerrotaan sitten funktio, joka saa parametriksi data, nimisen propsi. Ja datan sisällä on sitten tässä muodossa se kama, mitä me pyydettiin. Sieltä tulee move. Ja sitten me voitaisiin pyytää data.move.title, niin siellä olisi kaikki noin. Tai itse asiassa movehan on array, niin me ei voida suoraan noin sanoa. Mutta data.move on arrayllinen leffoja. Se lähtee propsina move-listille. Täällä on sitten styled componentsiakin näköjään käytetty. Ja se käy lävitten nämä kaikki, mitä sille tulee. Tästä eteenpäin se on perusreaktio, ei mitään ihmeellistä. Ainoa, mitä siellä tapahtuu, on toi. Sitten actorinäkymässä oli oma queryynsä. Get persons movies, mutta oli se, mitä mä en saanut toimia, niin se ei nyt näy siellä. Tämä on niin kuin yksinkertaisin tapa käyttää klienttipuolella GraphQL:ää. Tosiaan on kaikki välimuisti, tai kaketukset ja muut menee tämän kautta. Tämän kautta onnistuu myös sen mutaatioiden ja subscriptioneiden tekeminen, mutta niistä mulle ei ole nyt valitettavasti näyttää koodiesimerkkejä. Kysymys. On, eli kysymys oli, että jos on sekä frontti- että backeripuolella käytössä Apollo, niin joutuuko molemmissa määrittelemään tietotyypit, niin ei. Täällä klienttipuolella meidän periaatteessa ei tarvitse välittää siitä, että mitä ne tietotyypit on. Että se on se rajapinta, kun me käytetään sitä, niin se on kiinnostunut niistä. Mutta jos me kirjoitetaan perus JavaScriptiin, niin se ei ole kiinnostunut siitä, että tuleeko se nyt stringi vai intti. Jos meillä olisi niin kuin joku TypeScripti tässä, niin joo, sitten meillä pitäisi olla tuplana määritelmä TypeScripti omalla kielellä ja sitten toinen kuin GraphQL-skema. Voisin olettaa, että on olemassa työkaluja, jotka helpottaa niiden synkaspitämistä. Jos me muutetaan toista, niin toinenkin pysyy ajan tasolla. Mutta pääasiassa klienttipuolella meidän ei tarvitse välittää. Niin, aika rupeaa käymään sen verran vähin, niin hypätään vielä tällaiseen diaan. Täällä on muutama case study. Osa oli mielenkiintoisia, osa ei ollut ihan niin mielenkiintoisia, mutta mitä on esimerkiksi, miten GitHub on tehnyt tämän oman. Niillä oli aikaisemmin oli REST API. Ne on sittemmin siirtyneet käyttämään GraphQL-apia. Ja heillä on sitten kertomuksia, että miten se on mennyt. Shopifylla on samanlaisia kertomuksia. Ja sitten on ihan tuollaisia, niin kuin mä en muista, mikä tuo Artsy oli, se oli joku palvelu kanssa. Mutta ne on nyt hirveän nopeat, kun niillä on GraphQL käytössä. Uhuu. Näin poispäin. Sitten voidaan mennä kysymyksiin. Kellään ei ole mitään kysyttävää. Sieltä löytyy. Hyvä. Eli kysymys oli, että onko meillä otettu olemassa oleviin projekteihin käyttöön GraphQL vai tehty vain niin Greenfieldin? Ja vastaus tällä hetkellä, sikäli mikäli mä tiedän, mä en ole ihan täysin kartalla kaikista projekteista, mitä meillä tehdään. Et meillä ei ihan hirveän paljon vielä GraphQL käytetä, mutta sitä on otettu käyttöön olemassa olevissa asiakkuuksissa ja siellä uusissa projekteissa. Se on ollut sillä niin kuin oppimismielessä aika iso työmaa, koska se on uusi tapa ajatella koko niin kuin datan käsittelyä, koska se ei ole enää vaan niin kuin flättiä, vaan siinä on niitä suhteita, ne pitää sille ymmärtää, että sitä pystyy käyttämään hyödyllisesti. Se ei tapahdu ihan sillä tavalla sorminapsauttamalla, että nyt meillä on sitten GraphQL-käytös, mutta siitä on saatu sitä kautta sinänsä hyviä kokemuksia, sit kun on huomattu, että mitä sitä kannattaa käyttää. Tai uskon, että jatkossa niitä tulee olemaan enemmän. Mm.
Kysymys siis, että pystyykö GraphQLissa muuttamaan sitä muotoa, missä se vastaus tulee. Valitettavasti ei pysty. Se on aina sen muotoinen kuin mitä se pyyntö on ollut. Mutta siinä on se hyvä puoli, että me voidaan luottaa siihen, että se datan rakenne vastaa sitä niin kuin tiedon loogista rakennetta. Että me voidaan esimerkiksi sotkea eri tyyppisiä asioita keskenään samaan niin kuin arrayhin. Vaan me tiedetään, että jos meillä on array, minkä nimi on teknologis, niin siellä on aina niitä teknologioita, siellä ei ole mitään muuta. Sen sijaan, jos meillä on tyytyväisiä niihin nimiin, millä ne tulee sinne, niin me voidaan keksiä niille uusia nimiä sillä, että me laitetaan, että esimerkiksi jos meillä on teknologies, niin me voidaan laittaa siihen, että teks kaksoispiste teknologis, niin se tulee teks nimellä sinne meidän arroihin. Sen verran me voidaan sitten muuttaa. Vielä kysymyksiä? Eli jos lisätään PostgreSQL, niin pitääkö kirjoittaa SQL vielä itse? Kyllä, pitää. Että GraphQL on, kun se on, siinä on hyvä ja huono puoli on se, että se on tosi niin kuin monikäyttöinen. Se ei ota kantaa siihen, mikä siellä taustalla on. Voi olla, että on olemassa, tai hyvin todennäköisesti onkin olemassa jotain sellaisia työkaluja, jolle me voidaan antaa vain joku tietokanta ja sanoa, että keksipäs SQL-loitsut, millä nämä kamat haetaan tuolta. Siinä on riskinsä, koska sieltä voi vahingossa päästä silloin ulos data, mitä me ei haluta. Ja toisekseen siellä voi tulla kyselyitä, jotka ovat liian raskaita, koska ne on indeksoitu. Et jos me itse pidetään hanskassa se datan haku, datan käsittely, niin se on helpompaa, hauskempaa. Eli kysymys siis, että huolehtiiko toi GraphQL-serveri, että jos sinne tulee väärän muotoista dataa sisään, niin joo, sen se huolehtii, että jos sinne tulee intti ja sinne olisi pitänyt tulla stringi, niin sieltä tulee errori silloin. Mutta se ei huolehdi sitä, että jos se on ennen palauttanut personin, mutta nyt se palauttaakin vaikka stringi, niin se on sitten meidän niin kuin klienttipään huoli. Pitää huolta siitä, että me käytetään sitä silloin, kun skemassa lukee. Takana on kysymys. Joo, eli kysymys, että onko mitään rajaa siihen, että kuinka syvälle pystyy nestaamaan noita kyselyitä, niin kuin siellä demossa nähtiin, niin as far as I know, niin ei ole suoraan sellaista, että sitä pystyisi rajaamaan, että voidaan mennä vain tietty syvyys, mutta siinä voi olla jotain niin kuin toteutuskohtaisia. Et tietääkseni GraphQL ei itsessään rajaa, että tämä on se raja, ja joo, sillä voi pahimmillaan voi saada raskaat kyselyitä aikaa, jos joku keksii laittaa sinne sitten niin kuin 5000. Kokeilkaa sinne HSL-nappiin. Kokeilkaa sitä. Sinne, joo. Katsotaan, kuka saa seikana kyykkyyn. Siellä todennäköisesti on olemassa jotain semmoisia, koska muista, tai siinä niin kun noissa resolvereissa tulee tieto siitä, että miten syvällä ne menee, niin siinä voi varmaan lisää siihen kohti sitten jotain safeguardeja. Että jos me huomataan, että okei, me ollaan yhtäkkiä niin kuin 20 diippiä siellä, niin sitten voidaan sanoa, että okei, teille ei tarjolla enää. Joo, Apollo-serverissä on muistaakseni just semmoinen, mutta sehän ei ole niin kuin GraphQLn asia. Se ei ole GraphQLn asia, se on implementaatiokohtainen asia. Sellainen kysymys tuosta API-designista, että REST-APIt, niitähän on tehty parikymmentä vuotta, ne tavallaan niin kuin enemmän tai vähemmän on semmoista tatsia, että miten ne tehdään, niin mites nyt, kun lähdetään tekemään GraphQL-API, niin miten vältetään, että siitä ei tullut tuommoinen uusi HSL? Miten vältetään uusi HSL? Se on hyvä kysymys. Se varmaan on semmoinen, että se muotoutuu ajan kanssa. Et en usko, että REST-APIkaan oli sillä, että ne saman tien keksittiin heti ne best practices. Niin mä oon just miettinyt, että onko 5 vuoden päästä, kiroatko sä sun tänään suunnittelemia GraphQL-APEja? Onko näin, että siinä kestää ennen kuin ne best practices muodostuu? No, mä sanoisin, että jo 5 kuukauden päästä on mahdollista, että mä kiroan mun vanhoja aikaansaannoksia. Kyllähän ne elää. Ja
se, että miten paljon ne tulee sitten eroamaan ne best practices siitä, että miten nykyään tehdään asioita, niin sitä en osaa ennustaa. Veikkaan, että se nyt, tai toi nyt ei niin hirveän, tai siellä pystyy tekemään monilla lailla asioita, mutta kun me kuitenkin me kuvataan domaanikohtaisia asioita, me kuvataan asioita, jotka on niin kuin periaatteessa business-objekteja, me kuvataan niiden välisiä suhteita, niin periaatteessa mä ainakin haluan uskoa, että jos me kuvataan ne mahdollisimman uskollisesti sille niin kuin business-kontekstille, niin silloin ne on myös valideja niin kuin skemana. Silloin, että jos jollain asioilla on olemassa oikeasti suhde, niin silloin niillä on oltava siellä opissakin suhde. Miten sitten semmoinen kysymys vielä tuosta pääsyhallinnasta, koska Restissähän se on tavallaan triviaali, että sulle joko on access johonkin endpointiin tai ei, mutta täällähän se on taas paljon epäselvempää, koska jos sä teet jonkunlaisen kyselyn, sulla voi olla access osaan siitä datasta, niin miten te sen ratkaisette? Se on tehtävä sitten resolveritasolla, koska meillähän on edelleen, meillä on pääsy siihen, että kun me haetaan se data, ja meillä on tiedossa se, jos se on autentikoitu, me ollaan saatu se autentikointitieto myös sinne palvelin päälle, sinne samaan yhteyteen, missä me käsitellään niitä resolvereja. Jos me siinä kohti tiedetään se, että tällä tyypillä ei ole oikeutta nähdä näitä teknologioita, niin me voidaan se siinä resolveritasolla palauttaa sitten vaikka vain tyhjä arrot. Joo, eli onko se teidän practice, että ne, joihin niin kuin ei ole oikeutta, niin palautetaan tyhjä, vai onko näin, että jos pyytää jotain edes, mihin sulla ei ole oikeutta, niin rejektoidaan koko kysely? Se on varmaan ihan niin kuin tapauskohtaisesti päätettävistä, kumpi on fiksumpaa. Se sinänsä, että jos tehdään paljon kyselyitä ja sitten siellä on joku pieni asia, johon meillä ei ole oikeutta, niin se voi olla vähän hassu, että se koko kysely feilaa sen takia. Mut käsittääkseni yleinen käytäntö on se, että sieltä sen lisäksi, että sieltä voidaan palauttaa ne kamat, mitä on pyydetty, niin sieltä voikin tulla takaisin error-tyyppinen. Aivan joo, siinä voi olla ne molemmat, joo. Data ja error. Jos ei muita kysymyksiä ole, niin tämä oli aivan briljantti esitys. Tästä tuli samalla niin kuin bonuksena noita verkkotietokantoja, mitä varmaan meillä ei juurikaan täällä ole käsitelty. Ja tuli vähän niin kuin matikkaakin matemaatikoille. Tässä näin Königsbergin sillat. Suuret kiitokset, Niko. Kiitoksia paljon.